Heippa taas. Näistä huovutetuista saippuista tässä vieläpä muutama sananen, niin kamera takana Heidi, moikka. Moi. Säkin olit tekemässä tossa ja näytitkin tosiaan äsken noita sun saippuita, mitä teit, niin mitäs tämmöisiä nyt tehdään? Sä voit kertoa. Tosiaan siihen tarvii lampaan villaa ja meillä oli semmoista värjättyä versiota, sen takia nämä kaikki onkin tommosia erivärisiä. Ja sitten sen lampaan villan lisäksi tarvitaan vettä ja sitten meillä oli 2 eri saippua. Niin, se oli sitä nestemäistä ja sitten oli, mikä se toinen, sellainen palasaippua. Joo, se oli mäntysuopaa. Joo, tosiaan. Eli ensin kasteltiin se saippua, pala siis tämä, mistä ruvetaan tekemään tätä huovutettua saippua. Kasteltiin sitä pikkasen ja sitten ohut kerros sitä villaa päälle. Ja sen jälkeen, muistatko sitten? Ja sitten oli tosi oleellista, että oli kuumaa vettä. Joo, niin se kuuma vesi piti olla ja heti jos se jäähtyi, niin piti käydä vaihtamassa. Joo, eli sitten sitä villaa käytännössä hierottiin ton saippuapalan päälle ja 6 kerrosta villaa. Joo, ja aina välistä saippua tosiaan ja vettä ja semmoista aika sellaista touhua, että tulee ainakin kädet pestyy tänä päivänä hyvin. Niin, eli silloin se villa niinku huopui. Joo, me huovutettiin noi saippuapalat. Joo. Minkälainen kokemus sulle nyt sitten jäi tästä? No ihan uusi kokemus. Ei ollut kyllä mitään hajua, että miten huovutetaan. Mä muistan, että mä oon joskus kokeillut tehdä, mutta silloin se ei jotenkin ihan mennyt putkeen se homma tai mä kastelin sitä liikaa. Ja sit se pääsi välillä kuivamaan, että tossahan oli tärkeä se, että se piti olla niinku se veden lämpö jotenkin just liittyi siihen villaan, että se ei hyljistä niinku pois siitä saippuan päältä. Vai kyllä. miten se meni? Joo, se piti olla tarpeeksi lämmintä se vesi, että se tarttuu. Joo, kyllä. Niin no, tätä kokemusta rikkaampana nyt sitten tämän päivän osalta. Vielähän tässä nyt on meillä tunnin verran vissiin aikaa. Joo. Meillä on siellä nyt sellainen pannulappuko se on? Pannun alunen. Pannun alunen jo kesken, että siihen huovutetaan nyt sitten samasta villasta, niin voi laittaa erilaista kuvioa tehdä tai muuta, niin voi siihen pannun aluseen laittaa sitten kiinni. Toivottavasti siitä muistan ottaa jonkinlaisen kuvan jossakin välissä vielä tähän ja liittää. Mutta ei siinä, tällaista tänään.